Toinen osa. Sapuskaa. Olek sä kotona? Mitä sä ostit? Mulla on ihan jäätävä nälkä. No niin, mullakin. Etkö sä syönyt mitään koulussa? En, kun siellä oli jotain pahaa ruusukaalisydeniä. Voi hyvänä aika. Eihän se nyt aina voi olla pahaakaan. No söin mä näkkäriä. No ei ihminen elä pelkällä näkkärillä. Pistäpä se maito nyt jääkaappiin. Näkee maitopurkin. Välitetään. Ota tosta. Odota. Mä yritän. Noin. Näkee maitopurkin. Välitetään. Tartu maitopurkkiin. Välitetään. Lia! Me ei jakseta! Näkyykö niitä ravintoaineita? Oi hyvää päivää! Koittakaa kestää, kaverit! Jaksaa, jaksaa! Painaa, painaa! Missä ne viipyy? Näkee jääkaapin oven. Ai miten niin ihminen ei elä pelkällä näkkärillä. Ilman energiaa koko keskushermoston toiminta häiriintyy. Nämäkin hermosoluparat yrittävät parhaansa mukaan välittää informaatiota paikasta toiseen, mutta ei kovin vakuuttavalta näytä tämä toiminta. Ei näytä vakuuttavalta alkuunkaan. Energiatasot ovat hälyttävän alhaiset. Hyvät kanssakuuntelijat, tässä on astrosyytti gliasolu. Eli tuttavien kesken vaan glia. Yksi glian tehtävistä pääkaupungissa on huolehtia hermosolujen ravintoaineiden siirtämisestä. No nimenomaan, mutta mitä siirtelet? Tyhjästä on paha nyhjästä. Kohta noi hermosolut luovuttaa ja sitten ei kuule hyvää heilu, sen voin sanoa. Päänsärky, näköharhat, riitaisa käytös ja pahimmassa tapauksessa jopa kouristuksia ja tajuttomuus. Tsemppiä tyypit, jaksaa, jaksaa! Voi muru, sä oot ihan valkone. Otas nyt. Mitä mä sulle antaisin? Tässä kalassa menee vielä hetki. Ota joku ruisleipä tai mandariini. Hei, mä kuorin sulle ja mä ostin meille sitten ruoan jälkeen leffasipsejä. Vihdoinkin! Nyt niitä tulee! Kaveri, nyt tulee! Nyt te sokerit tulee! Tulkaa, tulkaa, hyvät hyttykäiset, tulkaa ja tervetuloa. Kyllä teitä ollaan odotettu. Mikä siellä kesti? Eihän se tietysti teidän vika ole, että systeemi tökkii. Mutta nyt äkkiä, äkkiä varastolle, ystävät, äkkiä, äkkiä. Tähän jonoon vaan ja kipin kapin sisään sieltä. Aivot ovat vain 2% ihmisen koko painosta, mutta ne kuluttavat päivittäisestä energiantarpeesta peräti 1/5. Pääkaupungin energiatasoja pitää siis ylläpitää jatkuvasti. Aivoenergiaa on glukoosi, eli rypälesokeri. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että teidän tulisi jatkuvasti syödä sokeria. Päinvastoin. Elimistösi on niin fiksu, että se osaa valmistaa oman rypälesokerinsa ihan tavallisesta ruuasta. Vaikka ruisleivästä ja mandariineista. No kuka se siinä? Meidän punasolukaveri. Terve Reti, mikä sun meininki? Moro moro, mitä poro? Mitäs täs perusmeininki? Kuljetetaan happea ja nyt tätä ravintoaineporukkaa tulee ihan tuutin täydeltä. Glia hei! Täällä olisi rasvajengi tulossa valmiina. Upeeta! Rasvat, ihanat rasvat tänne päin. Suitsait sukkelaa siihen jonoon ja ei kun imeytymään. Rasva on ihana. Tän meidän pääkaupungin päärakennusaine on rasva. Nämäkin pikkuystävät tässä jonossa, ne on omega-3. Aivan upeita tyyppejä. No kokeile, miten pehmeitä. Näillä tyypeillä yllä pidetään meidän hermoverkostoa. High five! Onpa jännä juttu, kun kaikkialla aina sanotaan, että rasva on epäterveellistä. Voi ei! Mitä nyt?
siinä paha, missä mainitaan. Mitä, Clea? Mitä? Ensin ei mitään. Ja nyt nämäkin kaverit. Hei, noi tyypit. Mä näin ne aikaisemmin tuolla jo. Jotenkin aika aggressiivisen olosta porukkaa. Ne rähisi siellä ja tukki kaikkien reitit. Minä oon tässä nyt. Joo, noi on kovat rasvat. Noiden takia rasvat on saaneet pahan maineen. Ihmeöykkäreitä. Katos, on hyvisrasvoja, pehmeitä rasvoja. Ja sitten pahisrasvoja, eli kovia rasvoja. Ilman hyvisrasvoja ollaan hukassa. Mutta pahisrasvat sen sijaan on vaarallisia ja kriminaaleja. Mikä yritä on mun paikka? Minä joutan. Hei! Mikäs ihana valo tuolla vilkkuu? Se on vaan toi mielihyvä tumake. Mutta siis noi kovat rasvat leiriytyy ihan mihin vaan. Tukkii pienet verisuonet ja jos niitä tulee koko ajan ja joka päivä, niin se on sitten game over, ystävät. Kaput, jos tiedätte, mitä tarkoitan. Ihan upea toi valo. Jotenkin hypnoottinen. Tulee semmonen ihana olo, kun sitä katsoo. Joo. Toi on kumma toi mielihyvä tumake. Metkassyke. Sillai koukuttava. Miksei tätäkin aina silloin tällöin, kunhan noi kovikset ei jatkuvasti rupee täällä leiriään pitämään. Mut joo, metkasyke. Metka, ihana. Joka ateriassa on aineita, jotka vaikuttavat suoraan aivoihin ja saavat aikaan joko hyvää tai pahaa. On kuitenkin muistettava, että mikään yksittäinen ruoka-aine ei tee aivoistamme terveitä tai myrkytä niitä. Hyvät ja terveelliset arjen valinnat pitävät aivot vireinä, mutta herkuttelu ja nautintokin tekevät välillä aivoille hyvää, metkan hyvää. Hei, kato, toi näyttää ihan sulta. Vai vai? Ai jaa. No onpa mä pinkki ja karvanen. No ei toi ilme. Yllättävää kyllä. Aivojen hyvinvoinnin kannalta tärkeimpiä ruoan ääreltä löytyviä asioita on se, että syödään yhdessä. Olennaista on kokonaisuus. Saanko tämän valitsi tämän leffan? Joo. Tämä on mun lemppäri.